No niin, morjesta. Nyt pääsette näkemään, miten meillä tehdään pilarisurffinan verkot. Ja nämä kaikki pilarisurffinan verkothan tehdään meillä itse. Ja näissä pilarisurffinassahan käytetään tämmöistä jänisverkkoa, eli ihan tämmöistä omenapuiden esimerkiksi tai runkojen ympärille talveksi laitettavaa metallista verkkoa, joka sitten suojaisi niitä runkoja jäniksiä tuhoilta. Homma lähtee sitten siitä liikkeelle, että lyödään tää verkko tähän leviäksi pöydälle ja meillä on täällä pöydässä merkit 60 sentin välein ja sitten ruvetaan katkaisemaan tätä verkkoa tämmöisiksi suikaleiksi ja tästä sitten ruvetaan kasaamaan. Ihan sivuleikkureilla saa hyvin tätä metalliverkkoa katkaista. No nyt se karkas sieltä, mutta ei se haittaa. No niin, eli nyt kun meillä on tää valmis katkaistu verkko, niin ruvetaan sitten pujottelemaan näitä ja solmimaan toisensa kiinni. Eli tosta noin laitetaan lenkit, tosta pujotellaan noin. Jokainen lenkki laitetaan kiinni, että se varmasti pysyy sit kiinni. Tähän sit tukevoittaa tätä, kun se toimii sit siinä pilarin runkona. Niin. Näitä tehdään sitten meillä se joku reilu 200, että tässä menee oma aikansa kun näitä pyörittelee. Mutta nää siistiksi. Nyt saadaan sitä siistin näköinen. Ei mikään rautalangan pätkä sojota sieltä ulos. On vähän iso nuija, mutta kuminuija on oikein hyvä. Hyvänä paukuttelemaan noin langanpätkät suoriksi. Sitten seuraavaksi tähän laitetaan tikut. Eli joka toisesta välistä on aina tikkuja. Tän avulla se sitten saadaan kiinni siihen ruukkuun ja sitten tää pysyy hyvin pystyssä. Sitten kun rupeaa tulee niistä surfin ja oksista painoa, niin tää pitää ryhtinsä hyvin. Eli 4 tikkua tänne yhteensä laitetaan ja vähän koitetaan silleen tasaisesti ja siististi saada tänne. Saadaan mahdollisimman tukeva. Semmoinen siitä nyt tuli. Sitten laitetaan verkko paikalleen. Painetaan nämä tikut ihan pohjaan asti, niin sitten on mahdollisimman tukeva runko tästä sitten kasvaa. Noin. Eli sitten ajan myötä niin tää pilarisurffina rupeaa kasvamaan, niin se kasvaa näistä reistä ulos ja sitten sitä pikkuhiljaa pujotellaan aina takaisin ja sitten se kasvaa taas ulos ja sitten pujotetaan takaisin niin kauan kun se kasvaa tänne ylös asti ja sitten se kukkii täältä koko matkalta ja sitten tulee komeen näköinen. Niin näitähän meitä sitten löytyy monessa värissä ja monenlaista eri lajiketta ja pistetään tähän loppuun vielä kuvia, että miltä se valmistuu, että sitten kesällä näyttää. No niin, toivottavasti tästä sitten saa jonkinnäköisen käsityksen, että miten nämä valmistetaan. Ja
Mitälaista työtä tähän sisältyy. Ja työhän ei tästä vielä lopu, että moneen kertaanhan näitä sitten, ennen kuin ne on myyntivalmiita, niin nostellaan näitä kasvin oksia ylöspäin, että saadaan siitä halutunlainen lopputulos.